Moikka kaikki! Se olisi taas hetki vierähtänyt, kun olen tulkintaa tehnyt ja ei ollut tänään todellakaan suunnitelmissa tehdä tulkintaa, mutta siitä asti kun pääsin töistä, oli semmoinen olo, että sieltä joku viesti olisi tulossa läpi ja mä yritin niinku ignorata tämän tuntemuksen, mutta se kävi niin isoksi, että en pystynyt enää vastustaa sitä, joten tässä ollaan. Hengen ja tiedonmessut on takana päin ja kävin ottaa tämmöiset ihanat hennatatuoinnit siellä ja sen takia on siis tällaiset kuviot kädessä. Mua ohjattiin ottamaan tämmöisiä varjotyöskentelyyn liittyviä kortteja tähän ja sieltä saattaa tulla joku kollektiiviseen varjoon liittyvä tulkinta tai en tiedä, mutta aika synkältä tavallaan näyttää nämä ohjatut korttipakat tässä, mutta lähdetään sitten liikkeelle. Ja tosiaan toi Kalin pakka tosta ihan ensimmäisenä kutsui, niin lähdetään sillä avausenergioihin liikkeelle. Tosi vahvat myös elementaali- ja äiti maan energiat tässä on läsnä. Ja lähdetään sitten liikkeelle. En ole ihan hirveästi tätä kalipakkaa käyttänyt, niin mulla on myös tää opaskirja tässä, kun mä en muista ulkoa mitä nämä tarkoittaa, mutta täältä tuli Troma Nakmo. Tän näköinen kortti ja tää on Kalin joku muoto, tällainen missä on ainakin 4 ihmisen kalloa tuommoisena kaulanauhana ja hän pitelee tuommoista astiaa kädessä, missä on jotain lihaklönttejä. Ja sitten hänellä on vielä tommonen miakka kädessä ja ihanat tommoset venytetyt korvat. Lähdetään lukaseen, mitä tää kortti sanoo. Nyt yritän välttää mun rallienglantia, niin yritän tästä suomentaa suoraan. Okei. Eli tää Kalin muoto, niin tää tavallaan palvelee ja vastaa niin kuin tämmöiseen yleiseen hyvinvointiin, vapauteen ja tämmöiseen pyhään täydentymiseen tai jonkin asian täyttämiseen. Sitten hän niin kuin taistelee tämmöistä epäoikeudenmukaisuutta vastaan. Ja hän rukoilee armoa kaikille olioille ja olennoille, erityisesti niille, jotka ovat trapped, eli niin kuin sidoksissa tai loukussa alitajunnan tämmöisille toistuville patterneille, siis patterns, en osaa sanoa sitä, mutta tämmöisille toistuville vaikka käytösmalleille, jotka on niin kuin haitallisia itseä tai muita kohtaan. Joo. Eli nyt ollaan alitajunnan kanssa tekemisissä, joka on jollain tavalla haitallinen itselle tai muille. Ja tämähän on niinku yksi osa-alue, mikä on mulle semmoinen spesialiteetti tai rakastan tätä aihetta. Eli
alitajunnasta kumpuavat haitalliset käyttäytymismallit, ajatusmallit, tuntemismallit, ihan mikä tahansa, joka on tavallaan piilossa meidän alitajunnassa. Ja nyt Kali on tullut niin kuin näyttämään ja nostamaan jotakin sieltä meidän tietoisuuteen. Tänne tuli tämmöinen omalla arvovallalla pelottelu. Eli kun mä oon itse tehnyt nämä kortit, joita mä nyt tässä nostelen, niin toi niin kuin, ja valta-aseman väärinkäyttö. Joo, eli tää on nyt tosi yksi yhteen. Eli kyllä tää on nyt jollain tavalla semmoinen kollektiivinen viesti, ja meillähän taas paukkuu tuolla maailmalla, jos olette uutisia lukenut. Siellä on Israeli-Palestiina-akselilla ja Ukrainan ja kaikkien muidenkin noiden vanhojen sotien lisäksi niin nyt ruvennut paukkuu uudestaan. Ja jollain tavalla se kollektiivissa se räiskyntä liittyy näihin kortteihin, mitkä just nostin. Eli sieltä kollektiivista nostetaan puhdistumaan kaikki meidän valta-asemaan, arvovaltaan liittyvät aspektit. Ja se, että kollektiivissa näkyy uuden sodan syttyminen, kertoo siitä, että se on vaan niin kuin kulminoitunut se energia siihen ilmentymään. Eli sitä ei kannata pitää kovin erillisenä asiana itsestä, koska me kaikki ollaan yhtä. Ja jollain tavalla jokainen meistä henkisestä näkökulmasta käsin pystyy tehdä oman osuutensa sen suhteen, että sieltä omasta karmallisesta sieluaspektistaan puhdistaisi sen kaltaiset teemat, jotka liittyy arvovallalla pelotteluun, painostamiseen, kiristämiseen, siitä hyötymiseen, juonitteluun ja ylipäätään valta-aseman väärinkäyttöön. Kaiken näköiset kirkolliset positiot, mitä omissa elämissä on, kuninkuudet, kuningattariudet, mä en tiedä kääntyykö se oikein, kaikki tämmöiset talon omistamiset, tiluksien omistamiset, kaikki tämmöiset, mitä löytyy, niin pystyisi ottaa tavallaan nyt tämän Kalin avulla ja voimalla puhdistettavaksi. Ja eritoten tietysti kaikkein painavin asia tässä on tarkastella näitä teemoja omassa elämässä. Miten mahdollisesti omaa valta-asemaansa suhteessa muihin tai eläimiin tai luontoon on väärinkäyttänyt. Onko tendenssiä pelotella omalla arvovallalla, jos on esimerkiksi lapsia, niin yleensä lapsia manipuloidaan ja kiristetään ja lapsi on aina alisteisessa suhteessa aikuiseen nähden. Niin kaikki tämmöiset teemat itse toteutettuna tai sitten kokemukset siitä, että sinua vastaan on näin toimittu. Tosi niin kuin laajasta aiheesta on kyse ja siihen puhdistamisprosessiin ei ole mitään yhtä oikeaa tapaa, mutta olen tottunut jotenkin siihen, että mun kanavan seuraajat on useimmiten semmoisia henkilöitä, jotka on jo aika pitkäänkin, ellei vuosikymmeniä,
tallannut jo henkistä polkua, niin teillä on ne kaikki tarvittavat tietotaidot näiden asioiden käsittelyyn. Ja voi olla, että nousee niin kuin semmoinen, että osalle on unien kautta jo tosi paljon niin kuin noussut nämä teemat, ja tämä tulkinta on vaan tavallaan niin kuin viimeinen varmistus siitä, että olette tämmöisessä kollektiivisessa putsauksessa mukana. Osalla ei ole ollut varmaan mitään mielenkiintoa lukea uutisia, mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, etteikö jonkunnäköistä kollektiivista sidosta itsellä olisi näihin tapahtumiin. Välillä poiskääntyminen saattaa tarkoittaa sitä, että ego yrittää paeta jotakin semmoista, joka sieltä alitajunnasta voisi triggeröityä sen seurauksena, että seuraisi tai lukisi niitä uutisia vaikka eri sotiin liittyen. Täältä tippui perinteisesti lattialle narri, eli nyt niitä teitä, kaikkia valotyöntekijöitä tarvitaan siihen, että tämä kollektiivinen trauma saataisiin puhdistettua. Ja tässä on tämmöinen musta susi, tai mulla tulee mieleen tästä susi. Tuossa perinteisessä Rider-Waiteissa mun mielestä se on koira, joka on tuon narrin matkassa, mutta tästä kortista mulle niin kuin nousee susi. Ja se vanha inkkarilegenda kertoo siitä, että meidän sisällä elää niin kuin kaksi sutta. Toinen on hyvä ja toinen on paha. Ja se, minkälainen ihminen me ollaan, niin se niin kuin määritellään sillä, että kumpaa sutta syöttää. Mutta nyt kun kyse on meidän alitajunnasta ja semmoisista käyttäytymismalleista, ajatusmalleista ja tunnemalleista, jotka on meiltä piilossa, niin tämä susi ei olekaan semmoinen, joka syö meidän kädestä, vaan se syö sieltä alitajunnan kädestä. Ja aina kun me semmoisia piilossa olevia käyttäytymismalleja tutkitaan, niin silloin se vaatii semmoista uudenlaista lähestymistapaa ja tietoista, aktiivista, ehkä semmoista brutaalinkin rehellistä katsontakantaa. Ja nyt tavallaan se kalin viesti tässä on, että nyt pitäisi ottaa semmoinen matka ikään kuin lapsen kengissä, lapsen mielellä, ehkä jopa sisäisen lapsensa avulla niiden itsensä osien äärelle, jossa nämä arvovallalla pelottelun ja valta-aseman väärinkäytön teemat on omassa elämässä jollain tavalla ollut läsnä. Ja sen jälkeen lähtee laajentamaan niihin menneisiin ja tuleviin elämiin, jotka siinä moniulotteisessa itsessä on. Ja välillä me ihmiset oikeutetaan jokin teko, jokin toimintamalli, jokin ajatus ja tunne sillä, että me ajatellaan, että se lopputulos tulee olemaan tai palvelemaan kokonaisuutta kuitenkin hyvällä tavalla. Mutta siinä on hiuksen hieno ero siinä, että millä intensiteetillä, millä syvyydellä, millä voimakkuudella
me jotakin asiaa tehdään, ajatellaan tai tunnetaan tai tuodaan jokin asia ilmi. Ja sen voimakkuuden asteella on merkitystä siihen, että kuinka se toinen ihminen sen kokee, vaikka se palvelisikin kokonaisuutta. Mutta jos me tehdään sen oman itsemme kautta asia liian painavasti toiselle tietoiseksi, niin silloin me saatetaan tehdä enemmän hallaa sille yksilölle, vaikka se palvelisikin kokonaisuutta. Ja nyt on ehkä aika tulla tietoiseksi siitä omasta alitajunnan sudesta myötätuntoisesti, koska olemme vain ihmisiä. Esimerkiksi Hengen ja tiedon messuilla, kun olin työntekijän roolissa, niin huomasin, että semmoisia uusia, vähän ikäviä puolia itsestäni. Esimerkiksi osaan olla välillä turhan napakka, turhan terävä ulosannissa. Että vaikka mä oon ajatellut, että joku asia palvelisi tulevaisuudessa kokonaisuutta, niin se tapa, millä mä oon ehkä esittänyt asian, ei ole ollut sit kuitenkaan sille yksilölle, kenen kanssa mä oon vaikka puhunut, niin ei ole ollut sopiva tai se ei ole ollut niin rakkaudellinen kuin se olisi voinut olla. Ja tietysti mun ego selittelee sitä niin, että en saanut unta 2 yöhön kunnolla, olin väsynyt, olin sitä ja tätä ja tota ja da. Ja se pitää vaan hyväksyä, että minusta semmoinen leijona kuoriutuu. En mä nyt halua, mä ehkä nyt tässä liioittelen, mutta kun tässä on tää leijona, niin piti sanoa. Niin, että tietynlaiset ulkoiset ympäristöt saa kehon käymään tietyillä kierroksilla, joka väistämättä sitten minussa saa semmoisen tietynlaisen terävyyden ja napakkuuden ilmenemään. Ja sehän ei ole sen toisen ihmisen vika, vaan se on minun itseni vika, että en ole vaikka kehollisesti ollut niin hyvässä hapessa kuin olisi toivottavaa tuollaisessa tapahtumassa työskentelyn edellytyksenä. Ja tämä nyt on tavallaan sellainen esimerkki, mihin mä tosi vahvasti nyt niin kuin heijastan näitä kortteja tässä, mitä on nostettu. Esimerkiksi Harriet Piakkola oli esiintymässä messuilla ja Harriet oli multa etukäteen varmistanut, että tuleehan joku sinne esitykseen sinne niin kuin pitämään niitä ovia lukossa, koska se mediotyö on niin haurasta, että se yhteys katkee helposti, se keskittyminen voi herpaantua, jos siinä koko ajan niin kuin ovi käy. Ja mä sanoin, että mä voin niin kuin henkilökohtaisesti itse siihen tulla. Ja sitten kun meillä on semmoiset paloturvallisuussuunnitelmat aina Hengen ja tiedon messuilla, ja meillä on semmoinen tilakapasiteettimaksimi, mitä kuhunkin tämmöiseen esitysluokkaan voidaan ihmisiä ottaa. Ja Harrietin esityksessä se tilakapasiteetti meni yli, joka tarkoitti sitä, että mun piti iskeä ovet kiinni siellä ja pahoitella ihmisille, että sinne ei voi enempää ihmisiä ottaa kuuntelemaan sitä esitystä. Ja ihmisethän ei tietenkään ollut tästä kauhean iloisia ja olivat hyvinkin näreissään. Ja siinä huomasin, että miten paskanakki se on ottaa ne ihmisten harmitukset vastaan ja kuinka niin kuin napakasti välillä joutui sanoa ihmisille, että kun sieltä rupesi niin kuin
niin kuin jengi vähän silleen yrittää niin kuin jopa muakin puskea siitä oven edestä. Ja tämän kaadoon turvatarkastuksessa lentokentällä monta vuotta työskennellyt, niin jonkunnäköinen auktoriteetti ehkä niiltä ajoilta jäänyt. Ja on myös tosi pitkä naiseksi, niin aina se fyysinen kokokin siinä auttaa. Mutta pointtina tavallaan se, että siinä on niin kuin vissi ero, että miten sitä omaa vaikka valta-asemaa käyttää. Tai niin kuin tässä suhteessa esimerkiksi se, että nyt joutuu niin kuin turvallisuussyistä ihmiset jättää sitten ulkopuolelle, että kaikki ei sinne mahtunut. Versus sitten se, että sitä valta-asemaa käyttäisi eettisesti ja moraalisesti väärin. Tai että jollain tavalla niin kuin muuten käyttäisi semmoisia vaikka sanavalintoja tuommoisissa tilanteissa asiakkaille, missä pääsisi ehkä nopeammin eroon siitä epämukavasta tilanteesta, mutta sitten se tapa, millä asian vaikka esittää, niin sitten se ei tavallaan ole se kaikkein paras mahdollinen. Mä en nyt tiedä, että selitäkö mä tätä kauhean hyvin, mutta näin. Se on nyt kuitenkin selitetty. Mä toivon, että pysytte kärryillä. Sitten täältä tuli sauvojen 8. Ja täällä kortissa se on ilmaistu niin, että ne sauvat on tuossa kuolleessa maassa tolleen pystyssä ja siellä salamoi. Ja sitten tuolla on ehkä jotain laavaa, mistä tulee tommosia tuliliaskoja. Niin erityisesti voi tarkastella itsessään sellaisia pimeyden ja varjoaspekteja, missä just tämmöiset yllättävät tilanteet, niin kuin yllättävät ja yllättäen tulleet tilanteet, missä sä oot joutunut vähän seinää vasten, mitä sä et ole osannut odottaa, niin miten sä semmosissa tilanteissa niin kuin käyttäydyt, johon liittyy jonkunnäköinen tämä valta-asemien niin kuin eri positiot. Ja sitten näihin varjojuttuihin vielä, niin ne voi nimenomaan olla semmosia, että ne tulee nimenomaan sunkin suusta, se joku sanominen tai käyttäytyminen tai ajatus, että ne tulee niin nopeasti, että sä ikään kuin puhua pölpötät sen ja sä et itsekään ehkä hiffaa, että mitäs tässä nyt tapahtuu ja tulikohan sanottua vähän liian napakasti tai näin. Tai tuliko oltua liian intensiivinen tai näin. Eli sieltä alitajunnasta niitä tommosia piilossa olevia käyttäytymismalleja saattaa nimenomaan lipsahtaa noin, kun on valmiiksi stressaantunut, ikään kuin leijona hyökkäisi, on semmosessa taistele, pakene, jähmety hetken edellä, kun sun niin kuin, neurobiologia ei edes vielä tiedä, että minkä niistä isoista hermoista se ottaa käyttöönsä. Eli että tuleeko sulla reaktio taistele vai tuleeko pakene vai tuleeko jähmety. Eli ne on semmosia nopeita alitajunnasta tulevia hermostoon liittyviä reagointitapoja, jotka sitten ilmenee jollain varjoisalla tavalla. Ja tää on nyt semmoista tosi niinku hienovarasta varjotyötä. Tää on semmoista niinku vähän niinku edistyksellisempää varjotyötä. Eli tää ei nyt ole mitään semmoista peruslapsuuden traumoista johtuvaa juttua, vaan tää on semmoista niinku, tulee semmoinen olo, että olette tehnyt sitä varjotyötä jo niin paljon, että nyt niinku lähdetään semmoisia ihan niinku semmoisille varjotyön asteille, missä niinku nimenomaan ollaan semmoisten hiuksen hienojen nyanssien äärellä.
primitiivisten, alitajuisten, jotka ilmenee siihen todellisuuteen nopeasti, vaistomaisesti ja näin. Aha, no niin. Sieltä tuli sauvojen kunkku. Alright. Siinä on tommonen käärö. Kaverilla on valkoiset silmät. Siellä on 2 ihmisen kalloa molemmin puolin ja se on ihmiskallojen päällä. Ja sillä on tommonen pitkä käärö tossa ja tommonen tietäjän sauva. Eli nyt on niinku aika ottaa kuninkuus käsiin myös näissä hyvin salakavalissakin varjoissa, jotka tapahtuu semmoisissa nopeissa tilanteissa ja tulla niistäkin tietoiseksi. Ei niitä siis ei niitä tarvii jotenkin yrittää alas painaa tai voihan niitä yrittää muuttaa, mutta ehkä tässä on niinku pointtina se, että kun maailmalla nyt räiskyy, niin me pystytään tavallaan sen oman elämän kautta ottamaan se kuninkuus haltuun näissä käsiteltävissä teemoissa, tehdä se energeettinen puhdistus oman elämän menneisyyteen ja ehkä tulevaisuuteen, nostaa valoon ne omat varjot, kulminaatiot, puhua sille omalle primitiiviselle, kesyttämättömälle sudelle ja tavallaan sen avulla käsitellä ne teemat myös niissä muissa elämissä, koska kun me tavallaan itsessämme valaistaan ne, eli tullaan niistä tietoiseksi, niin silloin se tasapainottaa myös näitä tällaisia muita ihmisiä muualla maailmassa, joilla se teema on äitynyt sodaksi tai se ilmentyy jollain muuna kauheutena, koska maailma pyrkii aina tasapainottamaan itseään ja se saattaa niinku ilmentyä just tommosina asioina, mitä meidän maapallolla nyt niinku tapahtuu. Ja koska on se ennustus siitä, että valo nousee Pohjolasta ja täällä on niin niinku edesmenneet sielut, tulevat sielut ja tällä hetkellä elävät sielut, niin valitsee Suomen, Pohjolan ja ylipäätään pohjoisen piirin niin kuin omaksi syntymäpaikakseen, koska täältä se oman henkisen kehityksen kautta lähtee tavallaan se valo loistamaan ja esimerkki muulle maailmalle. Ja koska täällä on niin taitavia valotyöntekijöitä, niin sen takia koen, että tämä Kalin energia tuli niin voimakkaasti tähän, koska hän haluaa, niin kuin, että te itse nostatte tavallaan nyt nämä asiat tavallaan tuohon lautaselle käsittelyyn. Ja katsotaan, onko mulla joku korttipakka tässä valmiina pöydällä, kun on tehnyt tuossa muitakin tulkintoja, että mihin suuntaan tätä tässä vielä viedään. Eli se kollektiivin NS-parantaminen tai putsaus, niin mä koen sen niin, että se tapahtuu aina itsen kautta.
No niin, ihana lopetus. Sitten sieltä tuli rakkaus. Ja kaiken tämän inhottavan työn jälkeen niin on aika niin kuin, sit vapauttaa ne asiat sinne lähteen puhtaaseen rakkauteen ja jollain tavalla nostaa se energia, miten sä käsittelet, niin sinne sydänsakran tasolle. Ja tavallaan niin kun me tullaan tietoiseksi jostain asiasta, niin se yleensä tulee niin kuin siellä mielen tasolla niin kuin valaistuksi. Ja sen jälkeen sen energian voi jotenkin sitten, riippuu nyt, että mistä päin tätä esimerkkiä mä niin kuin näytän, niin sitten vielä tavallaan laskee se energia siltä mielen tasolta sinne sydänsakraa ja ehkä jopa niin kuin kaikkien sakrojen ali kysy sun omalta korkeimmalta minältä, että mikä on sulle niin kuin paras mahdollinen tapa tehdä se. Mutta anyway, niin kuin saada se niin kuin integroituu se varjo siihen sun kokonaisuuteen, siihen mikä sä itse olet. Ja suurella myötätunnolla ja rakkaudella ja anteeksi antavuudella itseäsi ja muita kohtaan. Joo. Mä luulen, että tämä viesti oli nyt tässä. Jätetään tää nyt vielä tähän tolleen päällimmäiseksi. Tää oli vähän erilainen tulkinta kuin yleensä, ja aika henkilökohtainen myös. Mutta toivon, että näiden omienkin juttujen jakamisesta sait jotain ajatuksia siihen, että minkälaisia teemoja mahdollisesti sun elämässä on ollut näihin asioihin liittyen, niin se on ehkä sit helpompi kaivella ja suuntautua siellä mielen sykyröissä omaa menneisyyteen ja kaivella sieltä muistista erinäisiä tilanteita, joissa tämmöiset teemat on ollut käsillä ja joista ehkä ne varjot pystyy tavallaan nostaa sinne tietoisuuteen. Ja kun sen työn tekee itsessään, niin se kyllä tulee sitten heijastumaan sinne kollektiiviinkin, koska kun sä seisot peilin edessä, niin sä et voi pyytää peiliä muuttumaan ensin tai vaikka hymyilemään sulle. Sun täytyy ensin itse hymyillä, jotta se vastapuoli, se peiliin katsoja, myös hymyilee sulle. Eli se sun oma kuva, koska kollektiivi on aina meille peili. Hyvä. Kiitos tosi paljon ja nähdään. Peace and love.